Mistä voi löytää kuumaa treffailuseuraa, jos sä oot kolunnut Tinderin läpi jo parin kertaa ilman mitään tulosta? Mulla on sulle siihen täydellinen vastaus ja se on tietysti Lemmen löylyistä. I don't chase, I attract. Tässä ohjelmassa on kaksi superdeittiä. Täydellinen olisi semmonen, että siellä odottaa joku Adam Lambertti. Ei voi olla pidempi kuin mä. Tähän asti on ihan hyvä. Tervetuloa tänne Lemmen löylyihin. Mä tykkään isoista nenistä. Kyllä sä tiedät, mitä sanotaan iso nenä, iso... En mä tiedä, näkyykö mulla se jännitys. Moi! Kuusi kuumaa sinkkua. Moi! Moi! Mä katoin hänen kroppaansa, että ihan treenattu kaveri on. Kissat on parhait. Best! Yes! Tosi nätti. Kiva hymy. Satoja kihisevän kuumia kysymyksiä. Milloin tajusit, että olet hyvän näköinen? Eron jälkeen. Okei. Okay. Tissit vai perse? Perse. Mikä on paras asento? Asento. Päästä seksikäs loikkaisu. Se tuli. Mitä? Kinkkulan ns. Aurajuusta. Mä olisin halunnut vastata siihen, että mitkä on mun seksifantasiat. Ja aivan supermahtava mahdollisuus löytää pientä kipinää saunan lauteilta. Siinä mun notkeus näytä. Toi parta on helvetin cool. Peppu. Okei. Okay. Pitkät sessiot on kyllä hyviä. Mm. Oot saanut tuhlaa. Seksikysymykset on parasta. Mun nimi on Henny Harjusola ja tää on Lemmen löylyt.